tänään otetaan helvetin paljon viinaa. Tänään otetaan helvetin paljon viinaa. Huomenna on helvetin kova kakuma. Se on aika painostavakin tilanne, kun se viinapullo tulee siihen omalle kohdalle ja muut huutaa, että juo. Kukaan ei halua olla se ilonpilaaja, joka sanoo, että tämä juominen oikeasti tuntuu musta tosi pahalta. Mä opin aika pienenä jo sen käytösmallin, että ongelmia on mahdollista paeta alkoholin pariin. Mun oma vaikeus siinä alkoholin käytössä on se, että on vaikea sanoa ei, ja se ehkä näkyy mun muussakin elämässä. Mä oon ehkä se tyyppi, joka on aika helppo ylipuhua ottaa vielä yhdet. Mä aina lupailen itselleni, että okei, tämän viikon mä oon juomatta, ja se onnistuu todella harvoin, jos koskaan. Et jotenkin niin kun yrittää saada semmosen kontrollin tunteen sit juomisesta, mut sit se ei kuitenkaan onnistu. Landesitselle. Mä voitais käydä tähän alkuun sitsien säännöt läpi. Kun mä kuolen kortsupakettiin, niin saat. Kun mä kuolen kortsupakettiin, niin saat. Sillä taivaassa ei panna, koska enkelit ei anna. Kun mä kuolen kortsupakettiin, niin saat. Siinä nähdään jotain huumoriarvoa, että kun puhutaan akateemisesta pöytäjuhlasta, mutta sitten se jotenkin vedetään ikään kuin överiksi ja periaatteessa siihen teemaan sopimattomaksi, että lauletaan aika törkeitäkin lauluja ja sit kiskotaan viinaa kun viimeistä päivää. Ootko sinkku? On. Ainakin niillä sitseillä, millä itse olen ollut, niin yleistä on se, että jollain tapaa pöytäryhmät kilpailee siitä, että kuka pöytä pääsee ensimmäiseksi tauolle. Ja yksi keino ratkaista tämä on se, että mikä pöytä tyhjentää ensimmäisenä ison viinapullon. On tullut tosi iso stressi siitä, että pääsee porukoihin mukaan, ja se on ikään kuin semmoista huomaamatonta painostamista. Vaikka jos jotain rastitapahtumia, niin palkintona on alkoholia, ja sit sä et halua olla se porukan ainoa, joka ei ota sitä shottia. Et saa usein kuulla kommentteja, että minkä takia yhden ihmisen takia pitäisi muuttaa koko perinnettä. Mikä on mun mielestä tosi ongelmallinen argumentti. Tiedän useitakin ihmisiä, joilla on alkanut mennä opiskeluiden aikana todella kovaa. Mutta siitä asiasta ei puhuta mitenkään avoimesti. Nyt määrät, mitä me juodaan, ovat niin isoja, että ei niitä pysty laskemaan. Mutta kyllä niissä ollaan tosi humalassa ja välillä saa huolestua kavereista. Ensimmäinen kerta, kun mä join mun vanhemman kanssa alkoholia, oli kun mä olin 13 tai 14-vuotias. Ja se oli taas sellainen ilta, että äiti oli jossakin. Ja isä oli tosi turhautunut siitä, että äiti ei ollut kotona. Ja hän joi suruunsa. Mä
vihasin katsoa sitä, kun isä joi. Ja mulla oli alkanut just tämmönen teinikapina ikää, niin päätin sitten, että otan isältä pullon viskiä ja alan juoda hänen kanssa. Ja isä, ei se nyt siitä tykännyt, mutta hän ei ehkä osannut reagoida siihen mitenkään muuten kuin nauramalla. Joten niin me sitten juotiin kännit kahdestaan. Mä olin viimeksi pidemmän aikaa juomatta tuossa noin puolisen vuotta sitten. Ja se oli paikoittain tosi ihanaa aikaa, mutta myös todella vaikeaa, koska kun on opetellut siihen, että se alkoholi on se pakokeino ja työkalu, niin sitten kun on selvinpäin, niin sun täytyy opetella silloin käsittelemään niitä vaikeita tunnetiloja. Niin sit mä aloin ajatella, että no, et eihän se nyt haittaa, jos mä juon muutaman kaalia mun kaverin kanssa. Et sit mä oon vaikka taas kuukauden juomatta. Ei siinä mennyt sen jälkeen viikkoakaan, kun mä olin taas kännissä ja sen jälkeen olen juonut taas viikoittain. Et samaan aikaan sitä tiedostaa, että miten pahaa se juominen itselle tekee, mut sit samaan aikaan sen vaan unohtaa. Juotte sen juoman pois. Nostatte näin. Olisi tosi hyvä, että opiskelijakulttuurissa puhuttaisiin avoimemmin päihteiden käytöstä ja siitä, kuinka ongelmallista ja vaikeaa se monelle voi olla. Et jotenkin mun mielestä siinä päästään vähän liian helpolla, jos vaan sanotaan, että no onhan meillä siellä limsavaihtoehto. Mä näen isona ongelmana sen, että alkoholiongelmista ja alkoholismista puhutaan aina niin kuin menneessä aikamuodossa ja semmoisten voittajatarinoiden kautta. Ja sitten taas on tosi vaikeaa vaikka itse kertoa kenellekään, että mulla on tällä hetkellä tällainen ongelma, minkä kanssa mä oon tosi kesken ja mä en oikeasti tiedä yhtään, mitä mä tekisin tälle. Mä en tiedä, mitä konkreettista se mun kohdalla vaatisi, että mä oikeasti saisin sen juomisen lopetettua tai vähenemään suuresti. Mutta toivon, että löydän siihen vastauksen jossain vaiheessa.